peruutella se suoraan vaan. Mitä suoraan vaan, käännäkö? Joo, niin kuin käännät sinne vaan monttu. Me lätkättiin vähän sitä pohjaa, niin kestää ajaa sinne perille. Ja viemäri niinku omalle puolelle siihen joskin ajan. Se on hyvä.
Joo, saa tuua tänne suoraan. Joo, hyvä. Saa samaa tavaraa vielä hakiin.
Jos sä oot käännettyä, niin käännä vähän niinku tänne päin. Joo, taas siihen. Se taitaa nyt piisatakin se määräkö se laatikon kippaan. Tai ainakin laskelmien mukka.
hyvä siinä.